Ei hurjan paljon onnea! Te olette nyt 2 MM-kisoihin juniorissarjaan lähtevää kilpailijaa. Esitelkää fikkuokilaisille, ketä te olette. Aloitetaanko Mirka susta? Joo. Elikkä mä oon Mirka Wikman, Tampereelta, 23-vuotias. Ja mä oon Elin Hassel, mä oon Kokkolasta, mutta asun Vaasassa nyt ja mä oon 22. Ja tytöt pärjäs nyt sitten karsintakisassa niin loistavasti. Elin itse asiassa voitti koko oman sarjansa. Niin nyt seuraavana sitten, niin mitä on luvassa? Ai nyt heti vai? No nyt tässä mitä nyt heti? Nyt heti mä tuun syömään. Mä menen syömään pihviä. Ei mitään kanaa. Pihviä. No dieetti jatkuu nyt kuitenkin sitten heti maanantaina, eiks niin? Joo. Onks pulli antanut vapaasyöntipäivää väliin? Ei oo, mutta yleensä se on kyllä aina antanut, niin toivottavasti vielä. Joo. Mulla oli luvattu tää ilta ja sitten huominen vielä kokonaan. No niin, hyvä. No mutta nyt sitten, koska MM-kisat on? 3 viikon päästä. Joo. Eli te kerkeette käymään siellä ja sitten sen jälkeen vielä fitness. Joo. Mä muistan, että mä laskin silleen, että me tyyliin ollaan Suomessa ja sitten mennään suoraan Lahteen. Et siinä on joku 1 tai 2 päivää. 1-6 päivä. Joo. Oli se miksi. Joo. No Elin, sä oot jo konkari tässä kilpailemisessa, sulla on myös kansainvälistä kokemusta, niin oliks jotain uutta tällä kertaa? Nähtiinkö me lavalla vähän erilainen Elin kuin aikaisemmin? No pitkätukkainen Elin näkyy joo, koska joo, mut ei, mä hiosin vähän mun poseerauksia ja tein vähän pieniä muutoksia vaan, mutta mä oon tehnyt sitä samaa pakettia nyt niin 2 vuotta, niin se toimii ja mä tykkään siitä. Mitä sä sanoisit vinkiksi semmosille, ketkä suunnittelee kilpailemista, koska toi sun lavasäteilyhän on aivan omaa luokkaansa. Onko se synnynnäistä vai ootko sä harjoitellut sitä? Mä luulen kyllä, että se on aika paljon synnynnäistä, mutta mä oon harjoitellut tosi paljon. Mä oon kun mä olin ekassa dietillä, niin mä 15 minuuttia päivässä joka päivä. Mä harjoittelin poseerauksia. Et kyllä se paljon sieltä selkärankasta tulee. Et ei se ole vaan geenejä. Kyllä. No mitäs Mirka, mitä sä sanoisit? Paljon nuoria teinikäisiä tyttöjä, ketkä tästä lajista haaveilee, niin minkälaisia terveisiä lähettäisit? No, sillain, että lähtee vaan nöyrällä asenteella liikkeelle ja muistaa tehdä paljon töitä, että tää vaatii tosi pitkäjänteistä työtä tää homma, että kun jaksaa tehdä kovasti töitä, niin se yleensä tuottaa tulosta. Kuinka kauan sä oot treenannut? No ihan FitFarmin valmennuksessa mä oon ollut 2012 syksystä lähtien, mutta on sitä ennenkin kyllä treenannut ja urheilutausta on. Eli maltoit odottaa riittävän pitkälle, kyllä, ei ollut riittävän kiireessä. pitkään, ei lähde saman tien heti hötkyilee, että puolen diettiä lavalle, vaan sitä, että pakko tehdä sitä pohjaa sinne vähän, niin pääsee nauttimaan sitten siitä oman työn tuloksista. No kyllä te pääsette nyt nauttimaan, nimittäin ei mitään muuta kuin terveen menoa Meksikoon ja toivotaan, että sieltä tulee huikean hienot sijoitukset Suomi-tytöille. Onnea vielä molemmille. Kiitos!